Terve! Siitä on hetki, kun on viimeksi tällä kanavalla nähty freestylea. No nyt sitä olisi luvassa. Mutta minkä ihmeen takia mulla on kestänyt näin kauan päästä lentää freestylea ja miksi mä en ole sitä tehnyt? No ensinnäkin yksi on se, että tietysti mä oon tykännyt tässä kesän aikana lentää racingia ja nyt sitten on kausi ohitte eikä enää ole radat käytössä ja näin poispäin jo vähän huonompi enää sitä harrastaa, niin freestylin aika voisi olla. Mutta freestylissa on yksi ongelma täällä pääkaupunkiseudulla, että näitä paikkoja, missä voi lentää tuollaisella 5-tuumaisella freestyle-kopterilla on itse asiassa aika vähän. Ainakin sillä, että itsellä olisi turvallinen olo lentää, niin sitä varten tarvitsee vähän erilaisen kopterin ja nyt mulla on tämmönen. Tämä nimi on Tiny Trainer, 3-tuumainen drone ja se on siitä hyvä, että se kelpaa sekä freestyliin että siihen racingiin. Nimittäin tällä voi lentää vaikka sisätiloissa. Tää on niin rauhallinen vehje. Ja tää lentää vähän saman tyyliin kuin 5-tuumainen drone, joten täällä on hyvä harjoitella sitä, että millaista olisi lentää sitten oikeasti vähän tehokkaammallakin dronella. Joten nyt tässä on se ongelma, että tähän Tiny Traineriin, kun tää on tämmönen minikokoinen, niin siihen ei mene mikään action-kamera, joten se video, mitä te nyt tuutte näkemään, niin on DVR-nauhoitusta, joten vähän huonompi laatu tällä kertaa, mutta koetaan kestää. Se oli ihan eka akku ikinä, mitä mä oon lentänyt tällä dronella ja täytyy sanoa, että on se kyllä tosi erilainen lentää kuin 5-tuumainen. Ainakin sit puuttuu tosi paljon voimaa, se ei nouse ylös samalla tavalla kuin 5-tuumainen nousee ja esimerkiksi powerloopit ja kaikki tämmöistä on kyllä tosi paljon hankalampi tehdä. Mut kovaa se menee, siis suhteessa kuitenkin, ei tietenkään samalla lailla mene kuin tommonen 5-tuumainen kilpadrone herranjestas, mutta kovaa se silti menee. Täytyy sanoa, että se on suunniteltu enemmän racing käyttöön kuin freestyle käyttöön ja siltä se kyllä tuntuukin. Se ei pysty samanlaisiin temppuihin kuin mitä tosiaan 5-tuumainen freestyle drone pystyisi tai jopa toisenlainen 3-tuumainen drone pystyisi, mutta kyllä sillä ihan hauska lentää, jos paitsi nyt on niin kaunis keli ja puisto melkein tyhjä. Tuossa on pari pikkupoikaa, jota täytyy vähän varoa, ettei mene liian läheltä, mutta muuten menee oikein mukavasti, joten pistääpä uusi akkuja tulille. No, se sitten taisi lentää yhden akun. En tiedä mikä tuli. 2 oikeanpuoleisinta propellia, moottoria ei pyöri kunnolla. Lensi just äsken. Nyt ei enää lennä. No, ei auta muu kuin lähteä kotiin tutkimaan, että mikä tuli. Harmi, upea keli ja olisi kiva lentää. Potilas tuotiin leikkauspöydälle ja diagnoosi tutkimisen jälkeen oli, että 2 moottoria oli rikki. Kopteria kasatessa laitoin moottorit ensin liian pitkillä ruuveilla kiinni ja ne aiheutti ongelmia. Mitä ilmeisemmin ruuvit olivat repineet käämien pinnan rikki ja ensimmäinen lento lopulta sitten oli liikaa. Moottorit pyöri, mutta ei luotettavasti, joten uudet moottorit tilaukseen ja odottamaan. No niin, viikko mennyt. Uudet moottorit tuli Ruotsista Droneitilta ja kolva sinne paikalleen ja ei paljon ollut lentokelejä ja katsoin sääennustetta, niin seuraavan 10 päivän tää on ainut mahdollisuus lentääkään, joten nyt otetaan uusi yritys. Toimisikohan se tällä kertaa vähän paremmin eikä loppuisi heti ekaan akkuun. Katsotaan. Jaaha, pari akkoa lennetty. Ei loppunut lennot siihen.
On kyllä aika hauska vehje, mutta on todella erilainen kuin nuo 5-tuumaiset. Vauhtia täällä saa ihan mukavasti, varsinkin tämmöiseen puistoon, jossa on kuitenkin sitten vähän koiran ulkoiluttajia ja muita, ja täytyy niitä väistellä, olla vähän kaukana niistä, mutta se mitä tästä kyllä puuttuu tosi paljon verrattuna 5-tuumaisiin on ne tehot, mikä ei sinällään kyllä yllättänyt mua yhtään. En ollut yhtään epäilevänä siitä, että eikö tehoja puuttuisi 5-tuumaiseen nähdä. Mitä se tarkoittaa, että tämä ei ole ehkä niin paras mahdollinen vehje tähän freestyliin, tämä Vekotin, sillä pelkästään powerloop tuntuu aika tuskaiselta suoraan sanoen tuolla vehkeellä. Osittain se johtuu siitä, että Tiny Trainer, joka tää on, niin tätä ei ole edes tarkoitettu freestyle-kopteriksi, vaan tää on tarkoitettu racing-kopteriksi, tai paremminkin, niin kuin nimi sanoo, harjoitteluun. Se on vähän painavampi kuin normaalisti tuon koko luokan dronet ja sitä myöden kestävämpi. Ja muutenkin se on alusta lähtien, kameramaunteista lähtien ja niiden kulmista lähtien ehkä enemmän racingiin tarkoitettu. Mutta ei se silti estä pitämästä hauskaa ja pujottelemasta puiden välissä, joten lennätäänpä pari lisää. Oho. Joo. Nyt on tullut testattua sitten Tiny Traineria. On se kyllä hauska vehje, mutta no miten se sanois? Tää on kyllä tämmöisen puistolentelyksi, tää on kyllä ihan mainio Vekot. Ja vähän pääsi semmoista vähän freestylish-lentoakin täällä lentää. Vähän mulla on tunessa tässä vielä ongelmaa, että jos vetää täyskaasulla käännöksen, niin on aikamoista tärinää proportion takia ja muutenkin, että pikkasen täytyy ehkä vielä säätää tätä kopteria, mutta lähtökohtaisesti se lentää oikein kivasti. Ja täytyy sanoa, että jos olet kaupungissa asuva ihminen, jolla ei ole autoa, niin tämmönen 3-tuuman drone on se, mitä sä haluut, ei se 5-tuumainen, koska näitä lentopaikkoja tämmöiselle 3-tuumaiselle alle 250-grammaselle dronelle on niin kuin todella paljon enemmän tarjolla kuin mitä niille 5-tuumaisille tappovehkeille. Vauhtia näissä on ihan tarpeeksi, niin kuin näette videosta, eikä siis ainakaan vauhdintuntua jää puuttumaan. Tietysti vähän sitä tehoa voisi olla siis näihin temppuihin enemmän, mutta kun valitsee ne paikat luovasti, niin ei se pääse haittaa. Jos tykkäsit tästä jaksosta, niin pistä peukkua ja kommentteja tuohon alle, että mitä mieltä te olette, että onko tämmönen 3-tuumainen järkevä vehje vai pitäisikö kaikkea vaan lentaa samantiesellä 5-tuumaisella. Ja ei muuta kuin ensi kertaa.